Hyvää huomenta, arvoisat katsojat. Nyt aloitettiin päivä sitten kunnon vesisateella ja päivän kuluessa sadehan vaan ei kun lisääntyy. Mutta ei haittaa mitään, ihan virkistävää. Tuossa vaan kävelin tuossa katoksen alta, niin suoraan meni tänne takin niskasta vesi, niin kyllä se kylmä on täällä Espanjassakin. Ja ei siinä mitään. Poliisit on täällä vahtimassa, että lähdenkö shortsit jalassa vai ilman shortseja tänä aamuna. Mutta hyvä pani parkut jalkaan. Ja periaatteessa hyvä päivä sitten tänään, kun sataa tätä vettä, niin. Voi käydä tuossa kauppakeskuksessa katsomassa, että olisiko siellä mitään runnarin alleen myynnissä. Joo. Mutta tämmönen, sateinen aamu täältä Espanjasta.